Mä oon Uotisen Timo ja mulla on Subaru Impreza. Siinä on PC Racingin alusta ollut 10 vuotta ja mä oon ajanut 10 vuoden aikana sillä yli 200 000 kilometriä. Joo, tosissaan. Mä ostin mun veljeltäni ton Subaru silloin kun mä kortin sain. Tilasin siihen vanteet ensin Japanista. Vanteet saapui Japanista sitten mulle ja rupesin niitä mallaamaan alle, niin kyllä siinä sitten heti tajus, että kyllä sitä varmaan jonkun alustankin siihen tarvii, että aika korkean näköinen oli niille vanteille. Ja sitten rupesin miettimään, että mistä saisi itselleni alusta ja sitten löysin Mamasanilta PC Racingin alustan ja sain alusta siihen autoon ja laitettiin alle se ja sen jälkeen se on kyllä ollut aika kovassa kestotestissä, että autolla on ajettu ympäri vuoden. Ensin kouluun 60 kilometriä, sitten rupesi kiinnostamaan myös samaan aikaan vähän ratatouhut, kun käytiin Radallekomissa kattelemassa ajoja, että tuollahan olisi mukava olla itekin ajelemassa ja ei muuta kuin sitten sinne vaan radalle päristelemään ja hauskaa touhua se oli ja sitten kun oli alusta kunnossa, niin vielä mukavempaa, että sitten pystyi jo vähän opiskelemaan alustahommiakin, että säädettiin alustaa eri asetuksia sitten ja muuhun niin kuin radalle, että saatiin vähän jäykempää siitä ja muuta. Ja kerran motoparkissa kävi silleenkin, että iskareiden säätönupit hävisi multa, niin rupesin miettimään, että no joutuukohan sitä ostaa uudet iskarit vai saakohan näihin mitään varaosia tai muuta, mutta älyttömän positiivinen yllätys oli, kun menin kattoo PC Racingilta, niin sieltä sai ihan joka ikisen osa olisi saanut irto-osana ostettua, niin kyllä se itseäkin helpotti siinä mielessä, että näki, että jos joskus tulee hajoamaan noista iskareista jotain tai muuta, niin se kun tilaa vaan hajonneen osa erikseen, ei tarvitse lähteä ostamaan sitten kokonaan uutta alustaa autoon. Sitten tulee vielä ajettua kesärata-ajeluiden lisäksi niin jäärataa esimerkiksi, paljon hiekkatiellä, asfalttitiellä. Omat kotitietkin on vähän, asfalttitietkin on sellaisia möykkyisiä ja huonoja siinä mielessä, että on routapattia ja muuta. Niin älyttömän luotettava ollut mun mielestä PC Racingin alusta, kun se on mulla nyt 200 000 kilometriä ja 10 vuotta ollut tuolla alla ja ei ole ollut mitään vikaa alustassa. Aina on tullut leima ja on varmasti säädetty jokaiseen eri asentoon alustaa ja älyttömän kestävä mulla. Mulla ei ole ikinä ollut siinä mitään suojapusseja tai muuta, että se on kyllä kaikille suolalle ja kiville ja soralle ja lumelle ja jäälle ollut altis kyllä koko 10 vuoden ajan. Ja hyvin on kestänyt se, kaikki säädöt siinä liikkuu ja pystyy edelleen säätämään sitä alustaa ylös alas ja ei siinä ole niinku mitään vikoja mulle tullut vieläkään. PC Racingin alusta on myös joutunut aika kovalle käytölle omassa käytössä siinä mielessä, että omalla kotitiellä sattuu olemaan semmoinen paikka, mistä pienellä kiihytyksellä pääsee hyppäämään ihan ilmaa silleen, että kaikki 4 rengasta käy ilmassa ja sitä nyt melkein mennen tulleen, niin on mukava siitä pikkasen hypyttää sitä ja sitä on hypytetty siitä hypystä talvella, kesällä, syksyllä, keväällä mennen tulleen ja ei ole siitäkään PC Racingin alusta niin ottanut itteensä vaikka siinä välillä hyppiikin. Tällä hetkellä se on nyt kesäksi säädetty kohtuu tolleen matalaksi, mutta sitten taas kun talvi koittaa, niin sitten se säädetään tosta ylös ja laitetaan vähän pitävämpää pyörää alle ja pikkusen lippoja ja muita pois siitä. Ja alusta on kyllä hyvin kestänyt senkin, että talvella sillä ajetaan korkeampana ja pehmeämpänä ja silloin varsinkin kun ajetaan jäärataa kautta muuta maarataa, sillä joutuu kyllä varmasti talvipakkasissa aika koville nuo iskarit, kun ei ole oma maaratakaan ei ole ihan kaikista tasaisin, että siihen kuuluu mettäautotietä ja peltoa ja muuta, niin sitä on käyty siellä höykyyttämässä autoa ja sit ei ole sielläkään iskarit niin ollut miksikään siitä, että vaikka sillä on ajeltu talvipakkasella myös epätasaisilla teillä ja muilla. Ja sitten älyttömän hyvin toimii nuo iskarisäädöt siinä mielessä, että sitä koko ajan vekslaillaan kuitenkin ylös alas. Ei ole niin sanotusti, että se on johonkin asetukseen sidottu ja pietty 10 vuotta siinä, että sitä säädetään talveksi korkeimmaksi ja just keväällä sitten matalemmaksi. Ja varmasti on jokainen iskari ollut kyllä jokaisessa eri asennossa tuon 10 vuoden aikana, kun sitä on säädelty radalla, kokeiltu, että mikä voisi olla hyvä ja paraneeko se nostamalla vai laskemalla vai millä. Ja sit niitä ei ole aina jaksanut säätää välttämättä takaisinkaan, niin
niin sitten niillä on ajettu taas työajoa ja kauppareissuja ja muita, niin välillä rata-asetuksilla ja välillä sitten käyty sorapätkää ajamassa vähän korkeampana kesällä ja muuta, niin hyvin on säädetkin kestänyt, että ei ole ikinä ollut niiden kanssa ongelmia. Itse olen suositellut PC Racingin alustaa myös kavereillekin ja tosi moni kaveri on ostanutkin PC Racingin alustan ja ei ole kukaan tullut sanomaan mulle, että olisin huonoa alustaa suositellut, että on ollut kaikki kyllä ihan tosi tyytyväisiä PC Racingin alustaa. Työkaveri sitten teki syrjähypyn ja osti toisenlaisen alusta itselleen ja sillä oli yhden kesän oli se auto ajossa ja seuraavana talvena se oli talvisäilössä. Niin keväällä kun sitä piti ruveta nostamaan vähän ylöspäin, niin olikin jo säädöt jumissa eikä ne saatu enää edes liikkumaan sitä alustaa mihinkään, mutta sitten se myikin auton pois ja nyt sillä on uusi auto ja siinä on PC Racingin alusta. Kiitos kun katsoit video. Oli kiva päästä jakamaan oma tarina PC Racingin kanssa. Jos kiinnostut PC Racingin alustoista, niin mene tsekkaamaan pcracing.fi.